Lastenkylä syntyi noin 5 vuotta sitten yhteistyössä Mufindissa 50 vuotta asuneen brittiläisperheen Foxien sekä aluksi vapaaehtoistyöntekijänä Tansaniaan tulleiden Jenny Peckin ja Geoff Knightin kanssa. Tilat rakennettiin maalle, jonka kyläläiset olivat aikoinaan lahjoittaneet Foxien perheelle. Toiminnan rahoittamiseen perustettiin hyväntekeväisyysjärjestö. Kylän lapset asuvat Rinteen kupeessa 6 eri talossa. Jokaisessa talossa asuu talon äiti, jota avustaa vähintään yksi apulainen. Talojen lapset on jaoteltu lasten iän mukaan. Aluetta alettiin kutsumaan lastenkyläksi sen jälkeen, kun mukaan alkoi tulla lapsia, joilla oli vanhemmat ennestään. Nämä lapset ovat lastenkylässä sen aikaa, kunnes vanhempansa tai sukulaisensa pääsevät jaloilleen joko sairaudestaan tai alkoholismistaan. Lastenkylän kupeeseen on noussut ompelijoiden ammattikoulu ja luokkahuone aikuisopetukseen. Rakenteella on myös majapaikka länsimaista tuleville vapaaehtoistyöntekijöille, josta tulee myös Lastenkylän pomojen Jennyn ja Geoffin perheenkoti. Kauempana ylhäällä on Tansaniassa työskentelevän suomalaisen lääkärin Leena Pasasen tuleva koti. Leena muuttaa nyt eläkkeelle jäätyään Lastenkylän tuntumaan ja hoitaa vapaaehtoispohjalta koko seutukunnan ihmisiä. Menemme seuraavaksi talon numero 2, jossa Harry on työskentelemässä juuri Zainabun kanssa. Zainabu kärsi lapsena epilepsiasta ja sai usein pahoja kohtauksia. Äiti koitti hoitaa häntä paikallisella kaupunginsairaalalla, mutta sairaalakustannukset olivat liian kalliit hoidettavaksi. Ratkaisuna tähän Zainabu alkoi käydä lääkärissä paikallisella poppamiehellä, mistä tuli vakavia seurauksia. Kohtaukset jatkuivat ja Zainabu alkoi sokeutua lääkkeiden vaikutusten alaisena. Äiti päätti viedä Zainabun koulusta sokeuden takia, vaikka Zainabu oli luokkansa parhaita oppilaita. Tämän jälkeen Zainabun elämä lähti laskusuuntaan oikein urakalla. Hänen äitinsä ei jaksanut enää valvoa häntä, vaan jätti sokean Zainabun yksin kotiinsa usein jopa 8-12 tunnin ajaksi. Yksin kotona ollessaan Zainabun käsi paloi pahasti käden osuessa tuleen. Tämän seurauksena hänen sormensa eivät enää toimi eikä reagoi kunnolla. Ajan kuluessa vapaaehtoistyöntekijät tekivät Zainabun kotiin yllätysvierailuja, nähden hänet aina entistä huonommassa kunnossa. Hänet löydettiin usein vaatteet virtsassa ja kanankakan peitossa. Jos vierailusta ilmoitettiin äidille, Zainabu oli vain hieman siistitymän näköinen vapaaehtoistyöntekijöiden tullessa. Äiti tapasi hakata Zainabua kepillä ja yhden kerran eräs mies raiskasi Zainabun samalla kun hänen äitinsä vain katsoi vierestä. Kylän valtuusto päätti, että Zainabu sijoitetaan Jennyn ja Geoffin ylläpitämään lastenkylään kaltoinkohtelujen seurauksena. Äitiä tämä ei haitannut yhtään. Hän tapasi kutsua Zainabua matkalaukuksi, mikä kertoo jotain hänen asenteestaan lastaan kohtaan. Tällä hetkellä, kuten näemme, Zainabu elää lastenkylässä paremmassa miljöössä. Alkuaikoina hän oli eräänlainen hiljainen sielu, eikä paljon elehtynyt, mutta ympärillä työskentelevät mamat ovat saaneet hänet pikkuhiljaa eloisammaksi. Miesten kanssa ollessaan hänellä on elämänvaikeuksia. Hän saa nykyään lääkkeitä epilepsiaan, mikä on luonut valitettavasti sivuvaikutuksena masennuksen oireita. Tunteiden osoittaminen on kuitenkin eräällä tapaa hyvä merkki, sillä hän on viime aikoina alkanut käyttäytymään tavallisen tunteita osoittavan teinin tavoin, mikä kertoo kenties siitä, että hiljainen sielu olisi pikkuhiljaa löytämässä oman tahtonsa. How old are you? How old are you? I am 16 years old. Where are you from? Pomoni Jenny on asunut ja työskennellyt Tansaniassa jo lähemmäs 7 vuotta. Työnsä alkuaikoina hän toimi vapaaehtoistyöntekijänä Peace Corps-organisaation kautta. Hän tapasi saada nimilistaa paikallisista lapsista, jotka tarvitsivat apua tavalla tai toisella. Eräs lapsi, joka kuului tähän listaan, oli nimeltään Isaiah, jota ei kuitenkaan löydetty mistään. Jenny koitti usein tavoitella häntä kylältä, kysellen hänen äidiltään missä poika on, mutta äiti ei koskaan tiennyt. Eräs kyläläinen nimeltään Maria kertoi kuitenkin, että äiti varmasti tietää, missä poika on, mutta hän ei vaan suostu kertomaan. Äidin odottaessa Isaiahia pojan isä karkasi todennäköisesti HIV:n pelon vuoksi. Kun isä karkasi ja aika kului, äiti nai toisen miehen, joka kuoli vuoden sisällä samaan tautiin.
Kolmas isä asettuu vähän ajan päästä kuvioihin, joka on alkoholisti ja erittäin väkivaltainen persoona. Heille syntyy lapsi nimeltään Manaka. Eräänä päivänä isä lukitsee lapset ja äidin kotiin sisälle ja sytyttää talon tuleen. Farida, vanhin lapsista, jolla on toinen avain, näkee kaukaa savun ja juoksee kiireellä talon luo pelastakseen perheensä. Perhe pelastuu, mutta talo ei. Kouluunivormut, mitkä maksavat paikallisille maltaita, perheenjäsenten lääkärintiedot ynnä muut tärkeät asiat tuhoutuvat tulipalon mukana. Lapset eivät käytännössä voi enää käydä koulua, koska äidillä ei ole varaa maksaa uusia univormuja eikä isä piittaa. Perheen pelastaja Farida sentään pääsee kouluun, koska hänellä oli perheensä pelastaessaan kouluunivormu päällä. Tästä seuraa Isajahille muutto tädinsä luo. Samaan aikaan Isajah etsii ensimmäisen työpaikkansa vasta 7-vuotiaana. Hän ei saa työstään rahaa. Eräänä iltana isä tulee baarista kotiin muun perheen luo. Illan tapahtumat ovat hieman hämärän peitossa, mutta sanotaan, että samana iltana samassa talossa yksi Isajahin siskoista kuoli ja toisen siskon kyynärpää murtui pahasti. Isajah tulee kotiin äitinsä ja isänsä luo, mutta ei saa vanhemmiltaan kummoista apua. Hänen isänsä uhkaa tappaa hänet, jos hän astuu kodin sisälle. Isajah pyrkii saamaan töitä eräältä pahamaineiselta naapurilta, joka on itsekin alkoholisti ja erittäin väkivaltainen persoona. Isajah saa tältä naapurilta työpaikan työskennellen vuohien ja lampaiden kanssa. Hänen palkkansa on 50 000 shillinkiä vuodessa, mikä vastaa vähän yli 2 euroa. How old are you? Years old. Okay. That is good. How is your work? Aparejarse. Hey, sabe sana. Okay, duende. Eräänä päivänä Jenin ollessa pois kaupungista hänelle tuli soitto puhelimeen, että Isajah oli saapunut lastenkylälle. Hän on nyt asunut kylällä noin 2 vuotta ja tällä hetkellä Isajah on noin 13-vuotias paremmin voiva lapsi. Hänen pelastuksekseen on muodostunut lastenkylällä työskentelevät paikalliset opettajat Justo, vanhempi Isajah ja Cornelia. He ovat toimineet hänen yksityisopettajinaan ja auttaneet häntä lukemaan ja kirjoittamaan. Nämä 3 sekä monet muut vapaaehtoistyöntekijät ovat työllään osoittaneet useille lastenkylän lapsille ja nuorille, että elämä voi pelastua turvallisen kasvuympäristön myötä. Monet muutkin lastenkylät lapset omaavat vastaavanlaisia taustatarinoita, mutta täällä kasvaessaan heitä ympäröi rakkaus, joka auttaa heitä kasvamaan. Tässä kylässä ihmiset työskentelevät yhdessä ja pitävät hauskaa yhdessä. Lapset, siinä missä aikuiset. Tällä hetkellä lastenkylässä on käynnissä paljon eri projekteja, joihin kylän johto tarvitsee rahaa. Projekteja ovat muun muassa Dabulossa oleva sairaala, joka odottaa lastenosastoa, mikä kustantaa 20 000 euroa. Myös viime vuonna valmistunut tyttöjen ompelukoulu on iso projekti, sekä maitojauheiden jako, jota jaetaan HIV-positiivisille äideille, että he eivät tartuta lapsiaan. Kylän johdon vastuussa on myös noin 34 työntekijän palkat ja lasten ja nuorten koulumaksut. Kaikki lapset ja nuoret menestyvät hyvin opiskelussaan, joka on avain hyvään elämään. Ongelma on kuitenkin suuret lukukausimaksut. Jos haluat auttaa, voit auttaa monella tapaa. Esimerkiksi 20 eurolla voit maksaa ala-astetta käyvän nuoren vuosimaksun. 50 eurolla voit auttaa yläasteella käyviä lapsia. Lukion ja yliopiston lukuvuosimaksu on 500 eurosta 1000 euroon. Jokunen aika sitten Lastenkylä sai viimeisen lahjoitussäiliön Englannista, joka sisälsi paljon tavaraa kouluille ja sairaaloille. Näillä selvitään eteenpäin, mutta jossain vaiheessa tavarat aina loppuvat ja uudet lahjoitukset ovat tarpeen. Kaikenlainen apu täällä on tarpeen. Voit auttaa levittämällä sanaa ja tätä videota eteenpäin. Kerro tästä ystävillesi, perheenjäsenillesi, työkavereillesi tai levitä tätä vaikka Facebookissa eteenpäin.